No moni muistaa Divan baaritiskiltä, se oli meidän sellainen niin kuin, jotenkin siitä muodostui sitten olohuone, me järjestettiin siellä lahtelaisessa isossa yökerhossa kaikki tota räppikeikkoja ja juhlia, ja sitten jos me ei oltu itse keikoilla, niin me tosi usein hengattiin kaveripiirin kanssa siinä tota tiskin päädyssä Bacardin logon alla. Se oli sellainen vähän niin kuin oma toimisto niinä vuosina, mutta niin, kaikkihan siinä on kerennyt tapahtuu. 2004, niin sitten oli vähemmän aikaa hengaa siinä enää siinä Bacardin logo alla, että sitten rupesi keikkaa tulee enemmän ja pyörittiin ympäri Suomea ja rakennettiin pohjaa niin kuin tälle uralle. Se oli niin kuin omanlaisensa vaihe. Mä sanoisin, että se oli niin kuin 2004-2008 oli sellaista niin kuin rakentamista ja vähän sellaista niin kuin epätietoisuutta myös, että mihin se koko räppihomma vie. Sitten kun Liekeissä tuli 2008, niin sitten se muutti silleen, että sitten meillä oli vielä tuplasti enemmän keikkaa ja tuplasti enemmän jengiä keikoillaan. Ja näin, se oli sellainen yksi askel siinä niin kuin, jonka jälkeen jotenkin rupesi uskomaan, että kyllä tässä saattaa, niin kuin, kyllä tämä saattaa kestää vähän pidempään tämä ura, kun mä olin ajatellut, tai tämä juttu viedä eteenpäin. Ja samaan aikaan muutin Helsinkiin silloin, että 2008 alkuvuodesta, niin se siinä tuntui vähän kuin olisi auennut sellainen uusi lehti, jotenkin niin kuin uusi sivu elämässä, että oli helpompi hengittää ja kaikki tuntui hyvältä. Ja sitten taas seuraava steppi oli siitä 4 vuotta, oli 2012, kun tuli Sokka irti -albumia. Se jotenkin se oli ensimmäinen mun albumi mun omalta levyyhtiöltä Liiga Musicilta, minkä mä olin sitten perustanut siinä. Ja sen Sokka irti -albumin jälkeen tuli Vain elämää, ja sitten tulikin sellainen niin kuin puhuri, että ehkä sen puhurin keskellä tässä vieläkin pyöritään. Nyt ollaan räppäilty tarpeeksi, räppäilty kaikista aiheista, mitä mieleen tulee, ja jotenkin se, että ei itseään jää toistamaan, niin se on mulle tärkeä asia, ja mulla on sellainen olo, että nyt mä oon niin kuin ammentanut tästä mun jutusta kaiken, kaapinut kaiken, mitä irti lähtee. Ei tunnu siltä, että olisi mitään hirveästi annettavaa. Niin kuin, mitä eläkeläiset tekee? Pelaa se golfiin? Ja sitä mä oon miettinyt, että se voisi olla aika hauska. Ei vaan, ehkä mä pelaan pleikkaa himasi. Nukun. Ei vaan, siis en mä tiedä. Siis sitä se tarkoittaa, että ei mulla ole mitään sellaista selkeät pläniä. Mä lähden jossain vaiheessa siitä reissuun ja ajattelin matkustella aika paljon tässä näin. Ja onhan nyt, niin kuin, jos totta puhutaan, niin toi mun levyyhtiö Liiga Music, niin me sainattiin sinne ensimmäinen uusi artisti, se Lukas Leon, niin sen niin kuin uran kehittämistä tässä nyt seuraavaksi tarkkaillaan. Et se on ainakin yksi sellainen asia, mikä niin kuin pitää kiinni tässä jollain tavalla tässä niin kuin tutussa kentässä, mutta eri roolissa. Ja se nyt työllistää jonkun verran ja katsotaan mitä muut. Okei, sulla on 2 keikkaa jäljellä. Sä oot tehnyt 1200 keikkaa. Joo. Mikä on ikimuistuttavin keikka? Miksi? No niin tietenkin eka keikka varmaan, oma soolokeikka. Lahdessa sellaisessa Nopa-ravintolassa. Ja sitten tietty se ensimmäinen kerta, kun julkisesti tarttu mikkiin siihen Hakkapelittä patsaalla sitä ennen. Niin, että jengi kuuli kun räppää, niin se on tietty ikimuistoinen. Sitten 50 Centin lämpääminen 2006, kun se oli Hartwall-areenalla. Se oli hienoa hommaa, kun pääsi sinne heilumaan. Ja sitten tietty niin kuin omat ekat jäähallit 2013 Helsingin jäähallissa, ja onhan noit paljon. Ja tietty totta kai ne Olympiastadionin keikat on tietty kans sellaiset, joita ei unohda ihan hevillä. Paljon on, ja eikä ne aina välttämättä tarvii olla tollasia noin isojakaan, että kun tässä on kaiken näköisiä vedetty, jotka on piirtynyt muistiin. Sä löit Embusken kaavetoa 100 000 eurosta, että sä et tee comebackia.
niin pystyisikö heittämään 100 tonnia tolleen vaan niin saman tien, että jos sä teki comeback? No siis mä en ole ikinä lyönyt vetoa silleen, että lyödään vetoa ja sitten ei makseta sitä. Tiedät sä, että totta kai niin kuin vedot on, lyödään sellaisella niin kuin summalla, minkä pystyy maksamaan. Mut sä et tuu takas? No ei oo kyllä mielen päällä. Todellakin mä oon enemmänkin niin kuin vaan pyrkinyt naulaa tätä tarkkuun niin kuin pidemmillä nauloilla kiinni. Että. Joo, ei. Millainen keikka siellä lahjassa, tai ne kaksi keikkaa tulee olemaan? Sitä nyt voisi sinänsä kertoa etukäteen, kun se mikä tässä on oppinut, niin se on hurjaa, että kun jokainen keikka on vaan erilainen ja sä et ikinä voi tietää. Et varsinkin näillä niin kuin parilla jäähallirundilla, mitä ollaan tehty, sen on tajunnut. Kun meillä on ihan samat lavasteet, sama biisilista ja samanmalliset hallit. Ihmisiä, innostuneita ihmisiä täynnä. Sitten vedetään vaikka 15 keikkaa samalla setillä ympäri Suomea ja silti jokainen ilta on erilainen. Et se aina muodostuu siitä niin kuin artistin ja yleisön välisestä energiasta. Ja se on mystistä. Mutta se, mitä mä nyt toivon, että tuolla on varmasti Lahdessa tulee olemaan sekä artisti että yleisö tosi niin kuin latautunut siihen iltaan. Ja luulen, että siinä on niin kuin kaikilla tunteet pinnassa, niin se niin kuin voi olla sellainen ennen kokematon keikka myös mulle. Tuleeko onnenkyyneleet keikan jälkeen? No eipä noista voi tietää koskaan, mutta kyllähän sen tietää, että herkillähän siellä on.